Viitaluvalle aloitus voittoon. Sallinen pelaa kiekon Feerille. Spang odottaa viivalla. Spang on tämän ketun ainut puolustaja. Värttinen pelaa viivaan. Spang vaihtaa puolta. Viitaluoma heittää maalille. Ja Lindbäckin ensimmäinen torjunta SM-liigaan. Ja se oli ainakin rauhallisen näppiräköinen tämä ensimmäinen torjunta. Oli jo. En tiedä, osuiko Korhosta pikkasen. Korhonen laittoi jalan tuohon, että muutti suuntaakin. Mutta aika varman näköisesti nappasi kyllä ton kiekon. On se kokoinen kaveri, ettei tarvii siellä maskimiesten kainalosta katsella, mistä kiekko lähtee. Joo, ei. Kiinivältä todellakin kauden avausmaali on vielä tekemättä. Jokipakka pääsee ampumaan. Tolvanen liukuu hyvin takatolpalle. Kangasniemi taistelee kiekon viivaan. Jokipakka Niinimäki on aivan yksin maalin takatolpalla, mutta ei pääse ojaamaan. Siinä on kuitenkin vaikka Antti Kangasniemi kauden kolmas osuma. Ja Ilves siirtyy ylivoimalla johtoon. Maalin tekoaika on 7.57. Ensin oli jo Niinimäellä tonttia takatolpalla, mutta lopulta pääsee Kangasniemi pistämään kyllä aivan tyhjään risään Ilveksin johtomaan. Kyllä joo, ja tuossa kiekko liikkuu oikeastaan sen verran hyvin puolelta toiselle, eli se repii ton. Tolvanen on täällä ihan etutolpalla sitten loppujen jos tästä. Laukaus, reboundi, sitten jää kiekko pelattavaksi. Tolvanen on pelannut tänne toiselle tolpalle jo. Toi on vähän sokkosyöttö toi, mikä tuosta laajentaa, mutta he tulee neljän läpi. Kangasniemi pamauttaa suoraan syötöstä sieltä. Tolvanen kuitenkin vielä jopa hieman mukana siinä, että olisi voinut saada. Vielä kertaakaan tähän mennessä AHL-pelejä kuitenkin reilusti yli 300, ja siinä Dan Spang pistää pelin tasan yhteen yhteen. Olipa hieno suoritus tasavajalla Dan Spangiltä, hänelle kauden kolmas osuma ja seitsemäs tehopiste. Kellot pysähtyvät aikaa 13.06. Tässä on taas tämä puolustajan seikkailu, vähän niin kuin Koistinen Ilveksen. Spang on erittäin hyökkäävä puolustaja ja menee tuonne siniviivalle asti hakee ja sinne syöttää ja hienosti nousee sektorista. Tästä näin Viitaluoma kattoo. Noin, haki sinne pakin taakse ja tosta nopea laukaus ja siinä ei kyllä Lindbäckki kerkeä tekee kyllä mitään, että vähän voisi tulla vastaan ehkä tuossa vielä enemmän, mutta että pelaamattomuus ehkä näkyy. Ville kannan ampumaan. Kivimäki purkaa vaikka kiekon keskialueelle. Laakso. Nyt nappaa Rice kiekon pois, Kivimäki hyökkäyksessä mukana. Tässä on Ricen paikka. Sieltä Luomalla pääsee häiritsemään kyllä sen jo verran, että sitten aika vaisuksi maalintekoyritys lopulta jää. Todella vaisuksi, että siinä olisi ilman muuta, että Ricen pitänyt suojata kropallaan kiekkoa, mutta ei suojannut yhtään. Nyt antoi hyvän ylärima, ylärima. Joo, kyllä. Kiekon yläriman ohjaa Mikael Kuronen. Ilves ei käyttänyt ylivoimatilannetta hyödykseen, vaikka hyvännäköisen pyörityksen sai aikaiseksi. HPK mahdollisuus neljän hyökkääjän kentällisellä. Ainut puolustaja on Spang. Kiekko Viitaluomalla. Viitaluoma hakee Feerin toista puolelta. Uusi laukaus Feeriltä ja sitten on Vänttisen paikka. Vänttinen poikittain tavoittelee Viitaluomaa. Räväkkästi aloittaa HPK ylivoimansa Spang. Feer ampuu kiekon maaliin. Siinä on osoitus Erik Feerin laukauksen tehosta. Ainoastaan 19 sekuntia ennättää Koistinen istua jäähypenkillä, kun HPK siirtyy vierasjohtoon Erik Feerille. Toinen maali, kolmas ei pidä paikkaansa, 1+1 on tehopisteet ennen tätä ottelua. Eli toinen maali Erik Feerille ja ylivoimalla hän one-timerin ampuu. Siis pääsee Arnion vauhdilla, mutta ei pääse kiertämään kuitenkaan Peltolaa, Luomalaa. Kiekko jää Ville Korhoselle. Korhosta loistava syöttö. Jesse Niinimäki läpi ajossa mahdollisuus kauden ensimmäiseen maaliin. Peli on tasan 2-2. Jesse Niinimäki kyttää. Ville Korhonen antaa syötön ja Hakametsä repeää. Peli tasa 2-2. Maalintekoaika 51.34. Joo, siinä HPK puolustus vähän nukahtaa ja Niinimäki tietysti viekkaana pelaajana haistelee noita paikkoja aina, että pääsisi tuonne pakkien taustaan, mutta kyllä tietysti Korhonen on tekin hyvä peliluku sillä kohtaa ja pistää pitkällä syötöllä tosta noin Niinimäen yksin läpi. Yllättävää, että Niinimäki ampuu yleensä harhauttaa. Kyllä. Kohti kerkee. Saarinen, Vänttinen, Larsson myös HPK:lta jäällä, Mäkinen. Vänttinen on hyökkäysalueella sisässä. Näin ottaa Saarinen rytmin muutoksen. Pelaa Vänttiselle viereen ja siinä Tuomas Vänttinen ratkaisee pelin ajassa 64-40. HPK voittaa ottelun jatkoajalla, loppulukemat 2-3. Aika vaarattoman oloinen hyökkäys lähtee. Vänttinen purkaa paitsion. Saarisen rytmin muutos tulee tässä. Ja sitten syöttö Vänttiselle. Lindbäckin kainalosta kiekko sisään. Ja 2 pistettä tästä ottelusta HPK:lle ja 1 Ilvekselle. Loppulukemat 2-3.